ääni ei kukaan nukaan. Suomalaiset tulivat meriteitse eteläkärkeen. Vasta myöhemmin Suomi ymmärsi laajentumis pohjoiseen, ja siinä se oli täysin saamelaisten eli lappalaisten hallussa. Jossain vaiheessa kuitenkin rodut sekoittuivat, vaikka edelleen tietyt lappalaissukuimet ovat kaikille toisin sukua. Ja eräät Suomeen eteläosiin saapuneet henkilöt ovat eittämättä tuolle pohjoiselle klaanille edelleen sukua. Näin se siis tapahtui. Suuri tuuli kaivaa puita. Odottava nainen makaa kalliolla. Kivisilmät auki taivaaseen. Vesi valuu veteen, huuto hukkuu, nousee ylös edelleen. Yksin majakka huitoo. Tikinen saari, rannaton syy. Ison veden alla sadekallio. Liikkuu ohjelja tuleva mies. Jalat kasvaa pilkiin, vettä pitkin kuiskaus kantaa alas. Raskaasti nukkuvaa, yksin majakka huutoo. Ilman käsiä, pimien saari, rannat on syli. Joku jyskyttää alan ovella. Meri murskaa murtajan. Torniin nousee portaita. Henkeä pidättää, henki pyörtyy kuvaltaan. Yksin majalta, ilman käsiä.